Ompelukaavoista Tiia, moikka! Mä ajattelin esitellä vähän tämmöinen strassinauhaa, mitä meillä on myynnissä, kun tää ei oikein tahdo niissä valokuvissa ehkä päästä oikeuksiinsa, miten ihanaa tää on. Toivottavasti tässä videolla nyt pääsette näkemään tämän ihanan kimalluksen paremmin. Näitä on siis 6 erilaista, näitä nauhoja. Tää ensimmäinen näistä nauhoista on tämmönen numero 1, on siis tämmönen hopeanvärinen. Aivan ihana, tosi kiiltävä, kiva nauha. Sitten se kakkosnumero on niinku samanlainen kuin toi hopea, mutta täällä on sitten laitettu tällaisia pieniä vaaleanpunaisia sinne tänne, näitä strasseja tänne matkan varrelle. Vähän erinäköinen, mutta ja tää vähän ei ole niin kiiltäväkään kuin tää on tää hopea. Tää ensi numero 1. Mutta tämä siis 2. 3 on sitten tämmönen, kiiltelee vähän, tässä on vähän paremmin, tässä on useampia niin kuin sävyissä kiiltelee, tämmönen ihana, aivan ihana monivärikiilto tässäkin. Sitten 4 on tämä. Tässä on tämmöistä turkoosia ja liilaa. Näkyisikö sekin tosta sitten paremmin tosta rullasta? Miten se menee se väri? Toinen on siis tämä numero 4. Aivan ihana. Vitosena on tää sateenkaaren väriset nauha. Ihana kiilto tässäkin. Tässä on hirveän kiva, kun tässä on niin lyhyt pätkä aina yhtä väriä, niin ei tarvi ottaa pitkää pätkää nauhaa, niin se näyttää jo heti, että siinä on nämä sateenkaaren värit. On niin kuin, silleen tulee kiva nopeasti, ettei jos nyt pitkiä pätkiä yhtä väriä. Aivan ihana. Ja sitten 6. on tämmönen musta, kiiltelevä musta. Ja tää on tosi, tää nauha on kestävää, tarkoitettu kengän nauhoihin, hupparin nauhoihin, vaikka housujen nauhaksi. Tää niinku on siis kestävää, tää kestää tosi hyvin tätä vetoa. Ja itse laitoin omiin kenkiin tällaiset mustat, ja tää ei välttämättä tarvitse tähän päätyä mitään, kun tää ei purkaannu, ja niin siihen ei pakko niinku laittaa mitään päätyjä sitten tähän nauhaan. Sitten mä laitoin vielä tuohon tommosen sonnin, niin se on vähän ristiriidassa kiilon kanssa, mutta se oli musta just hyvä. Mutta näistä voisi nyt sitten käyttää tosiaan niihin huppareihin tai muuhun, tai tehdä vaikka käsikoruja, tai korvakoruja, hiuskoruja, kaikenlaisia koruja, kun tää on niin älyttömän kaunista tää nauha. Tai sitten käyttää tosiaan niin kuin vaatetukseen, että laukun nauhaksi, juhlalaukkuun tämmönen, niin ai että olisi kaunis. Mutta siis käyttökohteita on varmaan ihan älyttömän paljon, kun vaan keksii kaikki, mihin tätä voi käyttää. Tämä on tosi kaunista. Ihanaa kiiltävää nauhaa. Hyvä. Kiitti ja moi!